Hei, tervetuloa kehitysbiologian pariin, jossa nyt käydään se kolmas tai äh, minun mielestä neljäs alkiokerros läpi, eli endodermia. Me ollaan toistaiseksi käyty läpi ektodermia, me on käyty mesodermia, eli nyt meillä jää enää se alin kerros, josta tulee suolisto. Me pikkasen jo sitä käytiin, että se endodermi, kun lähtee siellä kaareutumaan ja irtoamaan sieltä äh, sisäosista, niin silloin me saadaan esimerkiksi sydän muodostumaan siinä. Ja tässä ruskuaispussissa meillä sen ruskuaispussin pinta, endodermi on siellä ja se rupeaa muodostamaan alkusuolta. Ja se kahreutuu sinne eteen ja taaksepäin, ja silloin me saadaan etusuolta ja takasuolta kehittymään. Ja nämä alkuun nämä molemmat päät on suljettuina. Tämä takasuoli on yhteydessä vielä suljettuun viemärisuoleen. Mutta huomataan tuossa poikkikuvassa oikealla, että se ruskuaispussista kaareutuu tai että kuroutuu tämmöinen uloke, joka on sitä endodermia. Ja siitä me saadaan tämmöinen putki, josta toivottavasti jossain vaiheessa alkaa mennä ravintoa sisään toisesta päästä sitten tulee jotain muuta ulos. Ja tämä etupää aukeaa, jolloin ektodermi ja aivojen ektodermi koskettaa toisiaan, ja silloin me saadaan aivolisäkin. Ja samalla tämä takasuoli taas yhdistyy peräaukkoon. Ja silloin me saadaan niin kuin kehittymään ää, tämmöinen putki, joka on vielä yhteydessä tähän ruskuaispussiin, mutta siitähän me päästään vähän myöhemmin eroon. Ja tähän vaikuttaa sen jälkeen hyvin monet eri säätelytekijät. Ja tässä nyt aletaan olla tämmöistä endodermin ja mesodermin välistä vuorovaikutusta. Huomataan tuossa ruoansulatuskanavassa, et meillä on ruokatorvessa ja vatsalaukussa on eri säätelytekijät kuin sitten täällä ohutsuolen alkuosassa tai maksassa tai haimassa. Ja sitten meillä on paksusuolessa taas eri säätelytekijät ja niin edelleen, jolloin me saadaan se rakenne, vaikka se päälipuolilta näyttää samalta, niin, niin me saadaan niitä erilaisia solu, soluja vähän erilaisella, eri, eri tavalla erilaistumaan ja me saadaan niitä toimintoja sinne, sinne eri osiin. Ja idea tässä on se, että tämä endodermi, se on paikallisia säätelytekijöitä. Ne erittää myös Sonic Hedgehogia ja nämä vaikuttaa mesodermi. Ja mesodermi taas alkaa ekspressoimaan HOX-geenejä. Ja silloin tämä mesodermi erilaistuu, ja nämä rupeaa mesodermi erittämään BMP ja FGFää, joka puolestaan alkaa vaikuttamaan endodermin erilaistumiseen. Ja silloin endodermi rupeaa taas erittämään säätelytekijöitä, jotka vaikuttavat mesodermin erilaistumiseen. Eli taas on tämmöinen vuoropuhelu kahden eri alkiokerroksen välillä, ja nämä aiheuttaa sen, että me saadaan se suolen pinta, sen ympärillä olevat lihaskerrokset tai sidekudoskerrokset ja niin edelleen kehittymään yhtä aikaa. No siellä alkuosassa meillä oli ne kiduskaaret. Nämä ei jää ihan turhiksi meillä. Meillä on siellä kidustaskuja ja näistä lähtee kehittymään siellä on kilpirauhanen, kateen korva, lisäkilpirauhanen ja niin edelleen. Ja siellä ensimmäinen kidustasku, ni niin sieltä lähtee kehittymään oikeastaan kuulokanava ja korvatorvi. Sitten näistä muista kidustaskuista, niin sielläkin näiden solut lähtee vaeltamaan. Me saadaan sieltä lisäkilpirauhanen ja kilpirauhanen yhdistymään, Näinhän se ei kaikilla eläimillä ole. Ne joillain eläimillä nämä, tämä, nämä, kaksi elintä on erikseen. Ja lopputulos on se, että me saadaan sinne kehittymään korvatorvea, me saadaan tehtyä nielurisat tästä toisesta kidustaskusta ja sitten tänne kaulan rakenteisiin. Kateen korva, lisäkilpirauhanen, kilpirauhanen ja niin edelleen.